Jopi. Moi ihan rakkaat muruset tuliötökät. Elikkä tää on heinäkuun perkele. Heinäkuun tulkintaa Oinalle, Leijonille ja Jousimiehille. Aurinkokuu, nouseva Venus. Universumi ei ole ihmisen keksimään aikaa. Jos tuntuu, että tämä ei nyt sulle kolise, niin käy mieluummin katsoa sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnot. Voi olla, että ne resonoi sulle paljon paremmin nyt, jos et vaikuta sun aurinkomerkissä. Ja vaikka tämä resonoisikin, niin siellä voi löytyä myös lisää infoa, mikä täydentää näitä viestejä. Ja voi käydä myös kurkkaamassa esimerkiksi kumppanin elementit. Ja joo. Okei. No niin. Rapujen kaudessa eletään. Meillä oli uusi kuu ravussa 29. päivä. Voimakkaita isoja uusia alkuja, mitä voi tulla esimerkiksi rakkauteen, perheeseen, kotiin, omiin tunteisiin, omien tunteiden käsittelyyn, niiden kaikkien syvimpienkin tunteiden. Eli mun tuli ötökät. Oinas, leijona, jousimies, aurinkokuu, nouseva Venus. Katsotaan teelehtipakasta. Mitä näkyy? Oho. Mä en aio ottaa noita, mutta mä aion kerätä ne. Otetaan noin, mitkä kaikki tippuu oikein päin. No niin. Ja Perhonen. A change for the better. Muutos parempaan. Ei enää toukkailua, ei enää kotelovaihetta, vaan muodonmuutos Perhoseksi. Sitten täällä on Kani. Too much concern with sexual matters, eli seksuaalinen drive voi olla korkea, joillekin se saattaa myös olla, kun tämä puhuu too much concern. Jotenkin seksuaalisuus tai seksuaalinen elämä, seksielämä saattaa olla jollain tapetilla, syystä tai toisesta. Ja Harppu, great happiness, suurta onnea. Kilppari. Slowly but surely getting ahead. Mulle tulee tästä Lanttien ritarin energia mieleen. Eli hitaasti, mutta varmasti. Tehdään asiat oikein ja perusteellisesti. Vähän hitaallaisesti, mutta ainakin me tiedetään, että ne on sitten tehty oikein. Ja sydän. Love. Deep affection and caring. Rakkautta, syvää kiintymystä ja välittämistä. Siinä teille. Ja desk, työpöytä. Pay attention to your work. Voi liittyä tuohon kilpparinkin. Kiinnitä huomiota sun töihin. Onko sulla kiirettä? Onko sulla jäänyt jotain asioita kesken, mitkä pitää hoitaa? Ja sitten marriage. Avioliitto. Tämähän voi meinata ihan oikeasti kirjaimellista avioliittoa tai kihlautumista, kosintaa tai jotain. Tai sitten se voi meinata työelämässä kosintaa, proposal, uuteen työhön tai palkankorotusta, ylempään asemaan. Ihan pakko ottaa. Vettä, koska mä kuihdun, on ihan hirveet nämä helteet. Muistakaa teki juoda. Ja sitten katsotaan Kipper Fortune Telling Deck. Kans vähän. Kans vähän viestejä mun tulihirviöille. Oinas, leijona, jousimies, aurinko, kuu, nouseva Venus. Heinäkuulle 2022. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta? Mä tiesin, että tää kortti tulee.
mutta näin tuli nippu. Mä tein tätä. Mä tein äsken veden elementin tulkinnan ja ne kanssa hajoivat. Mutta mä tiesin, että tää kortti tulee. Avioliitto. Avioliitto. Pakapohjalle jäi adjudication. Tää meinaa vähän niinku tuomio. Perhana. Mikä homma? Nämä kortit ei pysy mulla kädessä. Joissain tapauksissa tää voi meinata, koska tässähän on niinku pari odottamassa tuomarilta päätöstä. Joissain tapauksessa tää voi olla avioerokii. Tai sitten tää on esimerkiksi vaikka maistraattivihkiminen tai ihan vain joku lopullinen. Mutta avioliitto on tapetilla tavalla tai toisella. Enimmäkseen todennäköisesti sillä paremmalla tavalla. Paremmalla tavalla, koska täällä oli tää sydän ja avioliitto tossakin kortissa. Mukava alku luennalle. Sitten mä katsotaan Santa Muerte tarot. En lue tästä pakasta käänteisiä ollenkaan, että tiedätte. Mitä viestejä mun tuli ötököille? Heinäkuulle 2022. Mun on koko ajan varmistettava, siis toi on vieläkin kesäkuussa, koska mä kuvaan näitä kesäkuussa, pikapäivä. Mutta mun pitää tarkistaa toi vuosiluku. Ettei se ei ole vaihtunut nyt vaan tässä välissä. Tuli elementti, onnesleijona, jousimies, aurinko, kuu, nouseva, Venus. Heinäkuu 2022. Universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Heinäkuun alkuun, heinäkuun loppuun. Joillekin nämä asiat on voinut jo tapahtua, joillekin nämä voi tulla vaikka vähän myöhemmin. Savojen kasi hyppäs ympäri, se pistää vielä takaisin. Se meinaa nopeutta, kommunikointia, liikettä. Useita asioita, mitkä tapahtuu yhtä aikaa. Ja sitten tuli kuu. Ravun ja kalojen kortti. Voit olla tekemisissä ravun tai skorpionin kanssa. Tai heillä voi olla sitä kartalla, tai sulla voi olla sitä kartalla. En pakota. En pakota mitenkään päin. No sinnehän se savujen kasi jäi. Jäi pakan pohjalle. Sitten meillä on savujen kolmonen. Savujen kutonen. Ja miekkojen kakkonen. Kaikki on tätä miekkojen kakkosta lukua ottamatta. Teillä on omaa energiaa, tuli energiaa. Eli te olette nyt aika liekeissä heinäkuun. Pakan pohjalle tosiaan jäi tämä. Se meinaa eteenpäin menevää liikettä. Monia asioita, mitä tapahtuu yhtä aikaa. Se voi mennä myös kiireitä. Vaikka olisi kuinka kivoja asioita, mitä tapahtuu, se voi silti aiheuttaa stressiä, jos monia asioita tapahtuu yhtä aikaa. Hirveätä haipakkaa ja niin kuin, no siis kiirettä ja stressiä voi meinata kans. Mutta tämä voi meinata kans eteenpäin liikettä ja matkustamista. Kommunikointia, jotain joku yllättävä elementti, mutta se kuitenkin on olemassa mun mielestä. Savojen kolmonen, se meinaa asioiden manifestoitumista. Sä oot ehkä ollut jonkinlaisen päätöksen tai valinnan äärellä joku aika sitten, ja sä oot tehnyt sen, ja nyt sä kävelet tätä polkua, minkä sä oot valinnut ja minkä sä oot manifestoinut. Tää meinaa uusien paikkojen tutkimista, omalta mukavuusalueelta, pois liikkumista, että me voidaan vallottaa ja tutkia uusia paikkoja. Sä oot manifestoimassa asioita, sä tiedät, mitä sä oot, tai mitä sä haluat, mikä on sua varten. Ja täällä tulee jotenkin se semmoinen usko ja luottamus siihen, että sä tiedät, että se on tulossa. Ja sä oot ottanut myös niitä tarvittavia askeleita sitä kohti. Siksi sulla onkin se varmuus, että tämä tapahtuu, tämä niin tapahtuu. Ja sauvojen kutonen, se meinaa sitä menestystä. Sauvojen kutonen tulee mun lyhyellä matikalla sauvojen vitosen jälkeen. Ja sauvojen vitonen, se meinaa konfliktia, riitaa, kilpailutilannetta tai konfliktia. Sanoinko mä konfliktia? Ja sauvojen kutonen meinaa, kun tästä on päästy ohi, yli ja ympäri voitokkaasti.
Tämä meinaa myös semmoista näkyvyyttä. Mä puhuin siitä ylennyksestä tai jotain. Puhunko sitä teille vai vesielementin tulkinnassa? Puhuin, joo. Puhuin kyllä ehkä vesielementinkin tulkinnassa. Sulla saattaa olla vettä kaartalo tai tekemässä veden kanssa ja katsoa sekin. Mutta jonkinlainen saavutus, ylennys. Mikä tämä sana on suomeksi? Niin kun sä saat tunnustusta tehdystä työstä jollain tavalla. Sut nähdään, sut huomataan eri tavalla. Mutta miekkojen kakkonen, tämä meinaa myös edelleenkin taas jonkinlaista valintaa. Mun mielestä tämä on jotenkin hirmu hyvä tämä kuva. Tässä on sakset, mitkä muodostaa tämän miekka ja miekka, mitkä muodostaa sitten tämän saksen. Eli tämä voisi meinata jonkinlaista leikkausliikettä, mikä jotain, joku pitää leikata irti tai joku pitää leikata pois. Miekkojen kakkonen, se voi meinata semmoista pattitilannetta, missä ei oikein haluta tai pystytä näkemään tilanteen A ja B välillä, koska se saattaa pelottaa, koska me ei nähdä, että mitä tapahtuu, jos me valitaan tämä vai jos me valitaan tämä, entä jos tämä kusee, niin mieluummin sitten tungetaan se pää siihen kuuluisaan pensaaseen ja ollaan tavallaan valitsematta mitään, mutta sekin on valinta. Mitä tahansa sä et muuta, sen sä valitset. Ja tämä nyt vihjaa sitä jostain tällaista pattitilanteesta tai valinnan tärkeydestä, mitä sä oot ehkä yrittänyt tunkea pois mielestä, mutta se tulee vastaan joka tapauksessa. Ja tämä meinaa ehkä jonkinlaista saksiliikettä, jotain poisleikkaamista, jonkin asian irti päästämistä. Lähdetään tarkentelemaan. Mulle tulee tästä miekkojen kakkosesta nimenomaan tässä pakassa kans jotenkin tää tämmönen, mikä ei yleensä tuu miekkojen kakkosesta, mutta tästä kohdassa tulee tää yhteistyö, joku tämmönen voima. Koska jos tässä olisi vain yksi miekka, eli yksi tää tämmönen saksen sakara, mikä se on, niin sehän menettää sen funktion. Sakset menettää sen funktion, jos siitä puuttuu toi toinen terä. Mutta kun ne laitetaan yhteen, niin ne voi toteuttaa sen funktiota. Ja funktio on leikkaaminen, jonkin asian irrottaminen. Kattokaapa. Mä en ole aikaisemmin pistänyt merkillä. Nämä saksien leikkaavat pinnat, eli ne terävät pinnat, ne on täällä, ne on nurinpäin. Eli tää ei toimi. Ymmärrättekö? Tavallaan ne tylsät kärjet, ne on tässä. Että vaikka ne laittais tälle, niin ne ei silti leikkaa mitään. Eli nämä sakset on rikki, ne ei toimi. Tää ei toimi. Joku tässä nyt ei toimi. Tässä voi olla, okei, mä puhun äsken sitä yhteistyöstä tai jostain tällaisesta, mutta nyt mä hoksasin, että nämä on vastakkain. Nämä sakset ei toimi, ne on rikki. Joku ei toimi, joku on rikki. Joku tai jotkin ei toimi yhdessä. Ne on menettänyt sen funktion. Ne on hyödyttynyt, mitä ei voi käyttää. Mitä tää sulle sitten merkitseekään? Ääni lähtee. Sauvojen kolmosen ja sauvojen kutosen tarkentiväliin tuli miekkojen kuningatar. Ilmaa, kaksosvaaka vesimies. Tämä meinaa sitä leikkaajaa,
miekkojen kuningatar asettaa, kuunnelkaa, kuuluks toi sinne, semmonen tosi matalalta lentävä joku suihkari tai ufoalus. Miekkojen kuningas leikkaa. Epäröimättä, itsestään, huolta pitäen ja itseään suojellen, toimivilla saksilla. Elämästään asiat ja ihmiset ja olosuhteet, mitkä ei toimi. Se tuli tähän sauvojen kolmosen ja kutosen väliin, eli tämä meinaa menestyissä. Jotain pitää käyttää. Jonkun pitää käyttää toimivia saksia ja leikata jotain pois, mikä on ehkä pitänyt kiinni menneessä tai mikä yrittää pitää kiinni jossain, mikä yrittää estää tätä asiaa manifestoitumasta, yrittää estää tätä sauvojen kolmosta, sitä laajentumista, sitä liikettä eteenpäin. Eli omia rajoja. Pitää osata sanoa ei, pitää osata sanoa ei. Ja oman tilan vartioiminen. Miekkojen kuningatar on viisas, fiksu, hän on kokenut kaikenlaista. Ja näihin kokemuksiin ja niistä kertyneisiin viisauksiin ja oppeihin nojaten hän pystyy tekemään viisaita päätöksiä ja viisaita valintoja. Eli jotain tämmöistä täällä nyt olisi vahvana. Sauvojen kutosen ja miekkojen kakkosen tarkenti Wheel of Fortune, kohtalon pyörä. Eli jonkinlainen tai joku fated event. Puhuinko mä tästä just tänä päivänä Instassa, tarina? Joo, eli okei, siis vaan pystyy seuraamaan Indigo Ilvestä Instagramissa ja Facebookissa. Instan tulee päivittäisiä kortinnostoja, ainakin melkein päivittäisiä ja viikoittaisia. Ja juttuja, mitä ei tule YouTubeen tai muualle, niin kannattaa käydä tsekkaa. Mutta tästä kohtalonomaisista tapahtumista. Tämä on joku kohtalonomainen tapahtuma tai sattuma. Sattumahan ei oikeasti ole, mutta joku tapahtuma, mikä tuodaan sun eteen. Ja sitten on riippuvainen, ja jatko on riippuvainen siitä, miten sä käytät sun vapaata tahtoa, valintaa, miten sä valitset toimia. Kohtalonpyörä onnekas kortti, joo, se meinaa, että kohtalonpyörät pyörii, asiat liikkuu eteenpäin, kaikki esteet nousee pois meidän tieltä ja me mennään, edetään kohti sitä meidän omaa sielun polkua, mutta noita saksia pitää käyttää. Itse varmasti. Täällä puhutaan paljon tässä tätä itsevarmuuttakin. Miekkojen kuningattaren ja kohtalonpyörän väliin tuli lanttien seiska. Ja sitten tämä meinaa sitä kärsivällisyyttä. Kärsivällisyyttä, asioiden istuttamista. Tämä kuva pätkii. Mutta asioiden istuttamista hedelmälliseen maaperään. Sitä, että sä näet kirjaimellisesti, kun sä toimit synkronismissa ja linjassa sun sielun polun kanssa, kun sä linjautat sun valinnat ja toimet sun sielun polun, sun sydämen tehtävään ja suunnitelmaan, niin sä huomaat, miten nämä ihmeet tapahtuu sun silmien edessä, miten tätä kasvua tulee tapahtumaan sun silmien edessä. Sä tuut keräämään sadon, sä tuut saamaan runsautta, jotain mikä pysyy ja on pitkään. Mutta tämä edelleenkin vaatii sitä kaikkien rakastamaa sanaa, eli kärsivällisyys. Ja sitten sitä, tämä on nyt se, mikä jo lähtee kasvamaan sitä lanttien ässästä, mikä on se siemen, mikä on se siunaus, se kultainen tilaisuus, mihin kannattaa tarttua kiinni, minkä universumi tarjoilee. Niin lanttien seiskassa sitä hoivataan. Se alkaa jo itää ja se kasvaa, mutta sitä pitää hoivata, sitä pitää kastella, sille pitää antaa vettä ja valoa. Ja harventaa, kitkeä pois rikkaruohoja, harventaa, että sinne mahtuu sit tilaa tulla niiden upeitten, ihanien, lihavien hedelmien, mitä sillä sitten syödään. Tuossa oli tämä kilpparikin hitaasti, mutta varmasti. Hitaasti, mutta varmasti lanttien ritarin ihanalla mahtavalla energialla. Asioita voi tulla tapahtumaan yhtä aikaa paljon,
Täällä voi olla liikettä, joko fyysistä tai sitten niin kuin semmoista henkistä liikettä, kommunikointiakin. Mä näkisin täällä jonkinlaisen semmoisen nopean alun, kun asioita ilmaantuu nopeasti, mihin tarttua ja mihin pitäisi reagoida. Mutta sitten, kun se on olemassa, eikö se on taas suikari? Sitten kun se on taas olemassa, niin sitten keskittyy hoivaamaan ja huoltamaan sitä, minkä se kohtalo eteen toi. Katsotaan tähän loppuun sitten Wisdom of the Hidden Realms orakkeli pakasta. Mitä viestiä on yliörvelöille, sähikäisille, mitä ohjeita, neuvoja, opastusta on? Heinäkuulle 2022. Älkää levittäkö koko pakkaa, please. Saanko yhden kortin? Se jäi haasteasentoon. The Word Lord, sana Herra. Kommunikaatiota, ylistys, epärehellisyys, mutta se tosiaan jäi haasteasentoon. Tästä pakasta luetaan oikeinpäin, se on ally, eli liittolainen, käänteisenä se on challenger, eli haastaja. Katsotaan, mitä hän sanoo. Haastajan asennossa. Mä käännän, jos te haluatte katsoa sitä, jos te haluatte katsoa sitä oikein päin. Kun Word Lord ilmestyy sinulle haastajana, hän lempeästi varoittaa epätotuuksista, kieltäytymyksestä, epätukevista ajatuksista ja sanoista sun kaikilla elämän osa-alueilla. Jos sinä olet ollut epärehellinen millään tavalla, on aika tehdä hyvityksiä. Muuta sävyäsi. Muuten sinun vaikutuksesi maailmassa ei tule olemaan niin efektiivistä kuin sinä haluaisit sen olevan. Vaikka sinä tulisit saamaan menestystä, pikaisena tuloksena tästä epärehellisyydestä. Tässä tulee olemaan maksu, jonka sä joudut maksamaan myöhemmin. Jos joku muu on epätukeva, unsupportive, eli ei tue sua, epätukeva kuulostaa hassulta sanalta, mutta se on sana nyt. Jos joku muu on epätukeva sua kohtaan, silloin sä tiedät sen, että se johtuu heistä, ei sinusta. Älä ota tätä maailmaa henkilökohtaisesti. Muista, ettei sinun tarvitse olla tekemisessä muiden kanssa, jos he vain suojelevat omia pelkojaan ja negatiivisuuttaan ja heijastavat sitä sinuun. Ja tämä muistuttaa myös näistä, tai miten sä puhut itsellesi, itsensä alentavia sanoja tai ajatuksia, vähätteletkö sä itseäsi, että et vain ärsyttäisi muita. Vertailetko sä itseäsi esimerkiksi, että sä oot ole yhtä kaunista, yhtä varakasta, yhtä taitava. Eli tää haastaa sua nyt sitten myös kohtaamaan näitä tämmösiä. Siihen tuli Word Lord haastajaksi, viisaudeksi meille kaikille. Kertokaa fiiliksiä. Tilaa kanava, jos oot tilannut, tökkää kelloa, niin ei mene uudet videot ohi, jätä kommenttia, ei maksa sulle yhtään mitään, mutta auttaa mua suuresti. Juokaa paljon vettä, pysykää turvassa, ihanaa siunattua heinäkuuta kaikille. Ja ai niin, jos sua kiinnostaa tilata henkilökohtainen tulkinta, ohjeet siellä tuosta boksista alhaalta, oo ystävällinen ja luo ihan joka ikinen sana sieltä, nämä on kaikki tärkeitä. Vaikka se tekstiä onkin siellä jonkun verran, me päästään kaikki tosi paljon helpommalla. Ja
Mulla on heinäkuussa, mä ilmoittelen niistä tarkemmin tuolla Instan puolella, mutta esimerkiksi viikko 28 on mulla tosi haipakkaa. Silloin ei välttämättä ehdi tekee edes päivittäisiä kortin nostoja, ainakaan muutamaan päivään. Ja mä pidän lomaakin sitten kyllä, mutta mä ilmoittelen niistä aikanaan. Tällä hetkellä otan tilauksia normaalisti vielä vastaan. Pysykää turvassa, olette tosi rakkaita, me nähdään taas. Moikka!